Erinomaisen loistavaa perjantai-iltaa ja tervetuloa seuraamaan suoraa lähetystä Poriin, jossa Ässät ja Tappara kohtaavat kolmatta kertaa tällä kaudella. Keskustaa pelaa Keskiselle, jonka maila on kuitenkin riittävän hyvin sidottuna. Nyt puuttuu peliin myös Niklas Rubine. Toinen peräkkäinen startti hänelle tiistaina 23 torjuntaa, kun peli päättyi Jukureita vastaan 2-5. Viimeinen maali meni tyhjiin. Keviläinen pelaa kohti maalia. Ohi menee luista paikka! Petteri Puhakka laukoo! Tapparan 1-0 johtoon. 5-0-7 pelattuna. Se tulee kuin tarjottimelle sieltä päätylaran kautta. Ja Petteri Puhakka lataa suoraan. Kauden 14 maali. Joten ainoastaan enää 3 maalin päässä on viime kaudella tekemästään maalimäärästä. Pyhäjoen jokikiekkoinen kasvatti. Ensimmäistä. Edelleen Tappara nelosketju rummuttaa ja myllyttää S-alueella. Luoto saa avuksi siihen viereen Witkowskin, jota tulee paineistamaan Riekkinen. Jani-Mikael Järvinen nappaa kiekon omissa. Pelaa rohkeasti kohti keskustaa. Harran syötä Ekberg ja Luke Witkowski on maali edessä. Anteeksi, se on Taylor Matson tietysti, ja se on Matsonin liigauran avausmaali. Joten nopeassa tahdissa Tappara on onnistunut siirtymään jo 2 maalin johtoon. Ainoastaan 6-15 on avauserää pelattuna, kun Taylor Matson ohjaa viivalaukauksen sisään. Hieno pitkä hyökkäys Tappara nelosketjulta. Jani-Mikael Järvisen harrasyöttö. Ekberg lukee tilanteen mainiosti ja pelaa sinne maalille, jossa Matson taidokkaasti ohjaa kiekon ohi Niklas Rubinin. Ässät käyttää aika lisän. Ässät näitä laukauksia saanut aikaiseksi, mutta kohde on tällä kertaa vähän hakusessa. Ja nyt sitten puolestaan vähän pidempi hyökkäysalueen pyöritys Ässille tuo Tapparan vastaavan jälkeen. Ensimmäinen maalipaikka ja Jani-Mikael Järvinen kaventaa lukemat 1-2. 2-15 on ensimmäistä erää jäljellä. Pitkästä aikaa Ässät hallitusti Tappara-alueella tuo Tapparan aikaisemman ykkösketjun pitkän pyörityksen jälkeen. Ja vanha oma koira puraisee. Jani-Mikael Järvinen, 2 Suomen mestaruutta Tapparassa voittanut hyökkääjä, tekee kauden 5. maalinsa ja saa nyt 3. S-pelaajana täyteen tämän kauden osalta 20 pinnaa runkosarjassa. Hyvällä maltilla jälleen siinä Tappara kultakypärä peliä edistää. Katselee kohti viivaa, siellä hetken aikaa oli Vittasmäki melko vapaana. Levtsiit tulee Talajan ohi, nousee maalipaikkaa, tarjoilee Vittasmäelle, mutta vähän liikaa eteen. Ja siitä Vittasmäki suoraan päässyt laukomaan, Kemiläinen laukoo! Ja Levtsi on siellä maalin edessä päivystämässä. Tappara johtaa 3-1. 10.35 on pelattuna ottelun toista erää. Maalin edustalta Tapparan kultakypärä Anton Levtsi pääsee ohjaamaan. Kauden 16 maali ja 49. tehopiste, joten Anton Levtsi nousee nyt Oula Palveen kanssa pistepörssin jaetulle kärkipaikalle. No siihen, mutta kiekko pysyy edelleen Davidsonilla. Nyt puolustaa Kulonummi. Fabre. Määttä tekee kiertoa. Fabre laukaa kohti maalia ja Will Craver kääntää irtokiekon sisään. Ässät tulee jälleen maalin päähän. Will Craver on maalittoman alkukautensa jälkeen äitymässä melkoiseen maalivireeseen. Nyt jo lainausmerkeissä 3. maali tähän runkosarjaan. 2-3 lukemat, kun 7.35 on toista erää jäljellä. Ilan Fabrelta jälleen vahva peli. Laukaus maalille. Oiva Keskinen häviää oman 2 kappalunsa. Juolevi. Hyvin on Juolevi kyllä tänään. Tuntuu, että kerta toisensa jälkeen pystynyt pitämään nämä 50-50 kiekot omalla alueella. Halloran kiertää jo S-maalia, tarjoilee ja 4-2! Otto Leskinen maali toisessa peräkkäisessä ottelussa keskiviikkona kotipelissä TPS vastaan. Mies iski loppulukemat tyhjiin. Ja Tappara johtaa jälleen 2 maalilla. 10-14 kolmatta erää jäljellä. Se on Otto Leskisen kauden 6. maali. Ja liigan tehotilaston ykkönen saa tästä jälleen itselleen 1 plusmerkinnän. Kautta tässä Ässät maalintekon paikkaa hakee siirtokeskustaan Ikoselta. Craver ohjaa rystypuolella leveäksi. Craver uudestaan päätyy Talaja.
Aktiivista alivoimaa tässä pyrkii osittain ainakin Tappara antamaan. Heimosalmi jysäyttää 3-4! Ässät ylivoimalla maalin päähän ja riittävästi on vielä porilaisilla aikaa pelin tasoittamiseen. Aleksi Heimosalmi nousi Tapanin päivänä joulukuun lopussa. Tapparaa vastaan pelattu kotiottelun ratkaisijaksi voittomaali kilpailussa. Ja kauden kolmannella maalillaan Aleksi Heimosalmi tuo jälleen pientä toivon kipinää porilaisyleisölle. Will Graber tänään 1+1. Roope Talaja tekee vahvaa maskityötä Heljangon edessä.